Kiinnostaako sinua tehdä töitä kansainvälisessä ja monikulttuurisessa työyhteisössä? Tiesitkö, että EU-organisaatioissa tarvitaan monen alan osaajia, kuten lakimiehiä, kääntäjiä tai auton kuljettajia? Vaikka kielitaidosta on tässä työssä hyötyä, yhden vieraan kielen, esimerkiksi englannin taito riittää. Ja ilman ranskaakin pärjää. Itse aloitin urani kielenkääntäjänä Luxemburgissa, siirryin siitä käännösyksikön päälliköksi ja toimin nykyään viestintäpäällikkönä täällä komission Suomen edustustossa. Työ on monipuolista ja työympäristö on rennompi kuin usein kuvitellaan. Kravattiakaan ei tarvitse vetää kaulaan ihan joka päivä. Itse olin Brysselissä 10 vuotta taloushallinnon ja henkilöstöhallinnon tehtävissä ja nyt hallintopäällikkönä täällä Suomen edustustossa Katin työkaverina. Jos koet tärkeäksi, mitä EU tekee. Ja haluat olla yhdessä rakentamassa parempaa tulevaisuutta 450 miljoonalle eurooppalaiselle. Nyt kannattaa katsoa TE-live-lähetykset, joissa kerromme monipuolisesti EUn tarjoamista työpaikoista. Voit myös lähettää meille kysymyksiä ennakkoon tai itse lähetyksen aikana. Jälkeenpäin voit katsoa tallenteen TE-live-sivustolta. Nähdään TE-livessä. Näin tehdään.